Moro! Minä kerron teille nyt OAJ:n yhdistysten puheenjohtajan roolista. Se onkin iso rooli. OAJ:n yhdistyksissä puheenjohtaja kannustaa ja innostaa vapaaehtoisesti mukaan lähteneitä toimijoita. Hän pitää yllä yhteisiä päämääriä ja vahvistaa yhteisöllisyyttä. Puheenjohtaja seuraa toiminnassaan 3 perusperiaatetta: tasapuolisuutta, luottamuksellisuutta ja avoimuutta. On hyvä muistaa, että puheenjohtaja lunastaa paikkansa omalla esimerkillään, ja hän löytää aina jokaiselle hallituksen jäsenelle vastuualueen. Tämän vuoksi kannattaa käyttää aikaa hallituksen jäseniin tutustumiseen ja heidän osaamisen kartoittamiseen. Puheenjohtaja tekee edunvalvontaa aina jäseniä varten. Hän seuraa aktiivisesti OAJ:n linjauksia. Hänen tulee tietää ja hyödyntää paikallis- ja alueyhdistysten velvoitteita, OAJ:n järjestöaktiivin toiminnan periaatteita, hyvän hallintotavan periaatteita, viestinnän periaatteita, turvallisemman tilan periaatteita sekä OAJ:n ilmastotekoja. Puheenjohtajan perustyöhön kuuluu muun muassa seuraavia asioita. Paljolti se on kokousten valmistelua ja jälkitöitä, kuten esityslistojen tekoa, kokousten johtamista, pöytäkirjojen tarkastamista ja erilaisia jatkotoimenpiteitä. Onnistumisen takaa yhteistyö muun muassa sihteerin, tiedottajan, työvaliokunnan, työsuojeluvaltuutetun tai pääluottamusmiehen kanssa. Delegointi on avainasemassa. Tehtäviä tulee jakaa tasapuolisesti ja innostaa muita niitä tekemään. Tähän 2 vinkkiä. Muista kehua, kun siihen on syytä, ja luota ihmisiin. Puheenjohtaja ei tee kaikkea yksin, vaan yhdistystoiminta tehdään aina yhdessä muiden kanssa. Yhdistystoiminta saa olla myös hauskaa. Asialliset asiat hoidetaan aina viimeisen päälle huolellisesti, mutta välillä on hyvä ottaa rennommin. Puheenjohtajan vastuulla on myös usein toiminta- ja työskentelytapojen kehittäminen. Tähän annamme tukea OAJ:n monipuolisissa koulutuksissa. Lähde mukaan niihin. Korostan vielä suunnitelmallisuutta ja tavoitteellisuutta. Strategia, toimintasuunnitelma, toimintakertomus tulee tehdä aina OAJ:n malleja käyttäen. Talouden suunnitelmallisuuteen auttaa OAJ:n mallitaloussääntö ja kunkin tehtävänkuvien selkiyttämiseen hallituksessa OAJ:n työsääntö. Nämä malliasiakirjat löydät OAJ-areenasta. Tässä vielä muutamia konkreettisia vinkkejä OAJ:n yhdistysten johtamiseen. Kerro aiempien päätösten etenemisestä ja huolehdi, että kaikki tietävät, että mitä ja mistä päätettiin. Pidä hallitus tietoisena yhdistyksen taloudesta, päätökset rahan käyttämisestä ja isoista hankinnoista tulee aina kirjata pöytäkirjoihin. Järjestä suunnitteluseminaari hallituskauden alkaessa ja palautekeskustelu kauden loppuessa. Puheenjohtajan rooli tiivistettynä. Puheenjohtajalla on kokonaiskuva yhdistyksen toiminnasta. Puheenjohtaja suunnittelee hallituksen toimintaa ja toteuttaa sen tekemiä päätöksiä. Puheenjohtaja edustaa jäsenistöä muun muassa työnantajan, päättäjän ja median suuntaan. Puheenjohtaja huolehtii hallituksen sisäisestä ja ulkoisesta viestinnästä. Tutustu yhdistystoimintaa tukeviin materiaaleihin OAJ-areenassa. Kohdassa yhdistystoiminta ja alakohta yhdistystoiminnan tilat. Sieltä yhdistysopas ja yhdistyskirje on kaikkein tärkeimpiä. Tutustu niihin, niin pärjäät puheenjohtajana. Kiitos.